No niin, ensimmäiseksi mä haluaisin onnitella sua, Pade, ihan näin julkisesti tässä kaikkien läsnä ollessa, ja se on mulle suuri ilo ja kunnia. Kiitos. Mutta erityisesti kiittää tästä ihanasta kirjasta ja siitä, että sä lähdit tähän mukaan. Ja mä muistan, se oli varmaan reilu vuosi sitten, kun mä otin sinuun yhteyttä. En muista enää, oliko se nyt sitten kesä vai mikä, mutta joka tapauksessa. Niin, syyskuu. Niin, sä sanoit hirveän, niin kuin olit muistaakseni Tukholmassa silloin, ja sain sut sit sieltä puhelimella kiinni. Ja sanoit, että joo, mikä siinä, mutta tärkein asia on tässä, tai oikeastaan ehto, että tämä kirja ei tehdä yksin sinusta, vaan koko perheestä. Ja mä ajattelin, että on aika jännä asia, että nykyaikainen nuori nainen niin asettaa tavallaan perheen etusijalle, itsensä edelle, ja puhuu sillä tavalla heti perheestä. Mä ajattelin, että vau, ihanaa. Ja sitten tosiaan tapahtuikin niin, että tämä on syntynyt tämä kirja hyvin pitkälle tälleen perheen näkökulmasta. Voisi oikeastaan sanoa, että tämä on perhekirja. Voisiko? Voi. Vaikka päähenkilö olet sinä ja kirjurina on toiminut Heli Roiha. Ja sitten tässä on ollut koko perhe mukana äidistä, isästä ja sisaruksista lähtien. Niin miksi sano nyt vielä ja kerro, että miksi sulla oli niin tärkeä tämä perheen näkökulma? No mä olin 23-vuotias, kun puhelin soi, ja mä koin, että mä en ole vielä omien meritteeni mukaan saanut mitään aikaiseksi, että se pitäisi päätyä yhteen kansiin. Ja sitten mä jotenkin näen, että mun tarina ei ole uskottava ilman, että perhe tulee siihen mukaan, koska mä en olisi mitään ilman heidän tukea, ja siksi mä monta kertaa ihailen ihmisiä, jotka pystyy yksin asioita tekemään, koska mä oon kuitenkin ollut siinä mielessä onnekkaassa asemassa, että mä oon voinut tukeutua ja turvautua mun perheeseen, niin vaikka kaikissa ikävimmissäkin tilanteissa, niin mulla on aina ollut perheen tuki, ja kuitenkin mun menestymiseen niin kuin äiti ja isä on ollut vahvana tekijänä mukana, että ne jätti kaiken ja keskittyi meihin, ja se on varmasti kaikille, jotka on opiskellut ja rakentanut elämäänsä, niin jos sen menettää ja joutuu sit uuteen maahan kaiken rakentamaan, niin siltikään se ei niin kuin näkynyt meidän kasvatustyössä, vaan me oltiin niin kuin heidän ensisijaisesti heidän niin kuin ensimmäisiä ajatuksia, ja he pönkitti ja jakso kannustaa, niin siksi mä halusin, että koko perhe on mukana siinä. Teille tosi tärkeä ihminen, teidän isä Mitvar Hetemäki menehtyi tuossa huhtikuussa, ja hän erityisesti myös tuki sinua monella tavalla, ja myöskin sun veljet sitten. Niin mä haluaisin ihan kuulla, että minkälaisia niin kuin ihan käytännön tilanteita oli, miten isä myös tuki tätä kirjaprosessia, ja oli niin kuin eri sun elämän varrella tässä vuoden aikanakin niin kuin valitsemassa sulle ehkä meikkivärejä tai jotain. No, mun isä ihan siitä valitsi, että jos mun piti lähteä johonkin esiintymään, niin mä puin päälle vaatteet ja käytiin kokeilemassa. Ja sitten hän sanoi, että mikä on hänen mielestään paras. Ja sitten hän ei mielellään tykännyt, jos mulla oli sama vaate jossakin muissa. Et lähdettiin ihan siitä. Sitten hän niin kuin sparrasi mua. Jos hyvin usein mun jotkut ajatukset oli mustavalkoisia, niin hän omalla kyselemisellään niin kuin yritti avartaa sitä mun näkökantaa. Mutta myös se, että mun iskä ei ole ikinä nähnyt sukupuolen tai määrittelevän minua tai ketään meistä lapsista. Että hän on niin kuin mä oon monta kertaa sanonut julkisuudessakaan, että hän ei pystynyt rahallisesti enää kontribuoimaan meidän perhettä ja auttamaan mitenkään rahallisesti, mutta se, että miten paljon hän antoi meille henkistä tukea ja sitä henkistä pääomaa, niin sitä ei voi BKT:llä mitata. Voitko kiteyttää jotenkin, että mikä on ollut isäsi perintö? Mun mielestä se, että kuinka muita pitää auttaa. Molemmat vanhemmat on ponnistaneet köyhistä oloista ja sitten kuitenkin päätynyt sellaiseen asemaan, että olivat juristeja hyvin arvostettuja siinä asemassa, mutta aina, koskaan se ei näkynyt heidän niin kuin päivätoimessaan, vaan aina mietittiin myös niitä vähäosaisia, niitä, jotka apua tarvitsee. Ja se on, mä luulen, että kaikki meihin 4 periytynyt semmoinen, että pitää myös auttaa niitä, jotka apua tarvitsee, jos on itse siinä asemassa, että jaksaa kannatella muita. Aivan, loistava perintö.